No ei mitään. Ihmeempää, tossa just ootan, että alkaa dokumentuurisin ohjelma taas tänään. Juu, ihan, ihan että. Joo, kyllä mä ihan... Ihan kotosalla on kyllä, että... Joo, tota... Mitäs se kello on yli 8? Mä voin tulla sinne alaskin, alhaallakin käymään, kun kello on mennyt jo. Varmaan se on, alaovikin on jo mennyt kiinni, kun se menee yleensä 8 jälkeen ne ovet lukkoon. Niin. Joo. Okei, okay. Joo. Joo. Joo, moi. No niin, tota, iltaa ja mulla olisi enää 5 minuuttia aikaa, ohjelmat alkaa ja mä oon tässä jo valmistellut vähän näitä juttuja, mulla on taas läppäri tossa iltaa varten, kohta se alkaa, ohjelmat alkaa kohta ja tämmöstä ja kyllä, kohta tästä kerkiää vielä hetken hengähtää ja sitten ohjelmat alkaa ja urheiluutiset ja ravit tulee nytten ja tommosta. Niin sit se kohta alkaa taas. Joo. Eli, kyllä. Kiitos faneille tossa. On sitä jonkun aikaa. Kiitos niillekin tota. Oottakaa sitä kyllä, että laitetaan toi. Toi tosta päälle kans tämä. Noin. Saadaan vähän valoisuutta tähän toimintaan noin, että näkyy paremmin. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä, kun siellä on valoa takana. Noniin. Joo, kiitos. Faneille tämmöisestä pienestä lahjoituksesta. Tässä eli tuli tämmösiä tuk. Mini snack. Tässä taas tällaisia. Mä en ole tällaisia tukkeksejä pitkään aikaan syönyt. Oikein tällaisia pikkusia tukkeksejä, niin haise taas. Juman kautta nää on. Soul cream ja onion, oi että nää on tommosia sipulisia, niin nyt on mikä maku. Ai että nää on hyviä. Kyllä mä sanon, että 5/5 ehdottomasti. Pitää ostaa itekin näitä, nää on ehdottomasti hyviä. Sitten tämmönen toinen. Tää on retro, tää on erittäin retro. Pitkästä aikaa en ole tätä nähnyt missään, enkä ostanut tätä. Eli tää on, mikäs se onkaan kuin Dracula. Eli Piller, Dracula Pilleri. Salmiakki. Oikein kun on Dracula salmiakkia. Tehdään kans tästäkin pieni makustelutesti. Saadaan pussi oikein hyvin auki. Tälläin kun se kuuluukin avata, eikä tosta sivusta leikata sillä miten ne yleensä leikataan. Otetaan tämmönen pieni
Niinku vähän kuin Turkin pippuri, mutta ei ihan. Tosi salmiakkinen on erittäin loistava. Kyllä mä sanon näille kans 5/5 ehdottomasti. On hyviä. Kiitos vielä kerran lahjoituksesta. Kyllä on. Joo. Mä annan tässä ton ohjelman parin ja se alkaa ihan justiin. Ja ei tässä muuta kuin hyvää dokumentti-iltaa vaan kaikille ja ruvetaan kohta tsiikaa, mitä sieltä tulee taas, minkälainen on joku musiikki. Tämän päivän ohjelmana olisi musiikki, niin ruvetaan sitä katteleen tosta. Ja mä nautin noita lahjoitussafkoja tosta ja tommosta. Ei tässä muuta kuin hyvää yötä vaan sitten kaikille sen jälkeen, että mä lähden tästä sitten ton ohjelman jälkeen nukkumaan ja tällaista, niin nyt ihan just alkaa, niin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä. Että saadaan tää opittua ja laitettua eteenpäin täältä.